Ja tervetuloa Rotsvoksia, tänään meillä makutestissä uutuus sipsejä Taffelilta. Tämmönen kuin Crunch, American Sour Cream, Lime Drizzle, Lime ja Rose Pepper. Sitten on tämmösen erikoisempi, nimittäin Haula, ja se on paprika ja sour cream. Chips with touch of bacon. Elikkä tämä on Snacks Battle, ja tässä on Crunch, joka on Edgepeaksin ja Vinkareen suunnittelema sipsipussi, ja heidän tiimin nimi on Sipsi Professorit. Sitten teimme höyläpussi, ja tässä on siis suunnittelijoina ollut Miki Rotta sekä Boheemi. Sitten on tämmönen Lime Drizzle, ja tämä on suunnitellut jäätynyt banaani ja nuppi, elikkä tiimin nimi on Jäätyneet Nupit. Semmoset pussukat, ja sitten pitäisi lähteä testailemaan. Elikkä kilpailun luonne on Snacks Battle, ja se jo pussi, mitä myydään eniten, ilmeisestikin saa 10 000 euroa se tiimi. Katsotaan, mikä niistä on maistamisen ja ostamisen arvoinen, että mitkä näistä on oikeasti ne parhaimmat sipsit mun mielestä. Mä haluan aloittaa tällä tyttöjen sipsillä ensimmäisenä. Lime Drizzle, nuppipää ja jäätynyt banaani. Takana lukee rosepippurilla ja limeellä maustettuja kikhernelastuja. Tämän näköinen pussi tosiaan ja 235 grammaa ja hintaa oli 2,25 € pussi. Tästä lähtee meikäläisen makujen Snacks Battle. Katsotaan, että miltä maistuu. Lime Drizzle. Nyt on tosi semmonen aidon niinku perunalastun semmonen kunnon tuoksu. Nyt haisee, nyt tuoksuu niinku perunalastut pitää tuoksuukin. Nyt on hyvä tuoksu. Semmonen oikee perunalastun tuoksu, herranjumala. Tämän näköistä settiä. Tämmösiä pyöreähköjä, pikkasen tolleen kurtussa. Aika erikoisen näköisiä, mutta niinku näkyy, niin on siellä pussissa vähän kauniimpiakin yksilöitä. Maistetaan. Heti huomaa, tyttöjen suunnittelema. Tässä on vähän semmonen tyttömäinen fiilis. Tästä tulee tosi vahvasti mieleen, kun on semmosia niinku pyöreitä, missä on semmonen ristikko, jos olette syönyt. Esimerkiksi niinku Tuurin kyläkaupassa niitä myyä. Niillä on semmonen oma mallisto siihen, niin tää on hyvin lähellä sitä. Kikherne maistuu. Rosepippuri maistuu, mutta niinku lime on vielä vähän hakusessa. Vähän on hakusessa semmonen pieni pahvimaisuus, mutta kyllä vähän niinku näihin sipseihin kuuluukin tämmönen pieni pahvimaisuus. Nää ei ole ihan niin paksuja ja semmosia muhkeita, että tulee tosi kuiva suu niinku siinä ristikkomallisessa sipsissä. Tää on jotenkin semmonen kivan ohut, mutta samanlainen tyyli. Kiva rosepippuri, tommonen pistävä. Ja sitten on lime on vähän hakusessa. Siis kikherne sopii yllättävän hyvin sipsiin, mutta ei välttämättä oo se meikäläisen juttu. Nää on vähän semmosia kuivattavia, semmosia pienesti pahvimaisia. Kokonaisuutena jättää niinku vähän silleen kylmäksi. Jos olisi tippi, niin varmasti aika jees. Itse antaisin arvosanaksi Lime Drizzlelle semmosen 3,5/5. Ei oo, ois ehkä voinut olla parempikin tällä ulkonäöllä. Ei huono suoritus kuitenkaan. Tosi naisellinen tämmönen ulkokuori, tommoista pientä ihme aallokkoa ja kukkia löytyy sieltä ja tämmöstä ihme aaltoa pukka. Lime 3,5/5. Sitten siirrytään seuraavaan sipsipussiin. Seuraavana meillä Miki Rotta Boheemi. Höyläkö tämä nyt on, koska sieltä löytyy kädestä tommonen puuhöylä. Puuhöylä, tietäjät tietää. Elikkä seuraavaksi testissä höylä paprika sour cream sips with touch of pecan, elikkä pekonin makua. Pitäisi olla sour creamin, paprikan ja pekonin makuisia perunalastuja. Tämmönen setti. Ulkonäkö on ehkä mun mielestä näistä sipsipusseista semmoisen mielenkiintoisin jotenkin. Tässä on paljon kaikkea tapahtumaa ja tuolla on kello 100 tuntia, puuhöylä löytyy, Turku 150. Tässä on vähän niinku semmoinen meininki tässä pussissa, mutta katsotaan miltä maistuu. Todella paprikainen ensi tuoksahus, semmonen paprikamauste tulee vaan oikeastaan mieleen. Tosi vähäinen semmonen sipsin tuoksu niinku tuossa pussissa. Tämän näköisiä sisältä. Vähän tommosia oranssihkoja paprikamausteen värisiä. Tän näköistä settiä. Vähän kellertävämpää. Tosi ohut. Nyt on tosi ohut. Todella ohutta sipsiä on kyllä nytte. Siis aivan niinku tämmöstä. Jäipäs, nyt jäi kyllä mielenkiintoinen paprikamausteen maku huuliin. Nuolasin jälkeenpäin. Siis nää on yllättävän hyviä. Tosi voimakas mauste. Kerrankin on niinku kunnolla sitä maustetta siinä sipsissä. Nyt on kyllä aika lailla maistettu nämä jo. Kivan mausteen jättää niinku joka paikkaa.
ehkä yhden vielä otan kuitenkin. Tosi jees, tosi jees. Paprika ja sour cream sipsi. Täytyy sanoa, että paprika kyllä maistuu hyvin. Erittäin hyvin maistuu paprika. Pekoni on semmonen vähän siellä. Ehkä se tuo sieltä semmoista pientä suolaisuutta tuolta taustalta. Mutta aika lailla that's it. Jotenkin ei oo mitenkään hirveän ihmeellinen, mutta tälleen paprikasipseeksi, niin ehdottomasti ostasin kyllä paprikasipsejä, jos haluaisin näitä. Nämä on parhaimman makuisia paprikasipsejä, mitä mä oon tähän mennessä maistanut. Mä tykkään tästä jotenkin tästä ohuudesta. Mä en tiedä, onko se niin hyvä sitten dippiin. Katkeeks tää helposti, jos tippaa. Nyt on vähän siinä jotenkin silleen, että oottais, että jotain tapahtuisi, mutta ei niinku meinaa tapahtuu. Aika mielenkiintoinen. Ihan perus paprikasipsi. Pienellä pekonin sivumalla. Ihan hyviä. On yllättävän hyviä. Peukalo ehdottomasti ylöspäin niinku noillekin sipseille. Näille arvosnak semmonen 3.7/5. Mä tykkään siitä, että tää on tosi ohut. Ja sitä, että on kunnolla maustetta. Niin pitää ollakin. Nyt on kunnolla maustetta. Kattokaa, tää pussi on niinku, ihan niinku punaisena tästä mausteesta. Nice. Peukalo 3.7/5, joten tämä johtaa tällä hetkellä tilannetta. Ja viimeisimpänä, mutta vähäisimpänä, Crunch Vinkarin ja Edge Peaksin suunnittelema American Sour Cream sipsi. Niin, ja nyt on kovat ennakko-odotukset, nimittäin tää pussi vaan on jotenkin niin, niin amerikkalaistyylinen, että tää on niinku, tän täytyy olla hyvää tästä. Pussi ulkonäöstä jo melkein maistaa tämän. Hyvin selkeästi on esillä, että minkälainen sipsi on sisällä. En oo ikinä tämän mallisia nähnykkään missään, mutta semmonen pussi takana lukee tomaatin ja paprikamakuisia maissisnäksejä. Tässä nyt hieman pelottaa, että nää maistuu vaan ihan silleen paprikalta ja pikkasen semmoselta tomaattiselta. Mut maissi, hyvin mielenkiintoinen valinta tommoseksi sipsiksi. Nyt on mielenkiintoista. Tää on niinku aika tasainen ollut tähän mennessä. Toivottavasti tää jotenkin poikkee ees näistä kahdesta sipsipussista, että saadaan semmonen selkeämpi voittaja sitten minun mielestä. Mutta katsotaan, mitä tulee sisällä. Mikä siis tämä on? Nyt on tuttu tuoksu. Mikä tää on tää tuoksu? Siis uskomattoman hyvä tuoksu. Jotenkin tulee popcorni mieleen, se semmonen siemen, kun se on siellä kattilassa siellä voin keskellä lilluu, niin semmonen tuoksu. Uskomattoman hyvä tuoksu. Tämmösiä. Ootin jotenkin, että on ollut iso kokoisempia, mutta tän kokoisia nää on. Tosi tommosia pienehköjä. Ei jotenkin ehkä välttämättä tuu tosta kuvasta tämmönen mieleen, mutta semmonen se on. Eiköhän testata, miltä maistuu. Nyt on hämärän makuneen. Todellakin poikkee noista kahdesta pussista täysin. Oho, tosi maissimainen jälkimaku. Siis näistä tulee mieleen semmonen lapsille semmosia isoja, kun on semmosia pökäleitä. Mut onpa kiva mauste, tommonen, siis mulla nousee ihokarvat pystyyn, kun mä syön näitä. Mitä? Ihan pimeitä. Mitä ihmettä? Todella kummallinen. Siis näistä ainakin lapset varmasti tykkää. Siis mä oon koukussa näihin, miksi? Siis tää maissi oli nyt jotenkin uskomaton valinta. Onpa kyllä todella hämärän maku. Mitä ihmettä? American Sour Cream Corn Snacks. Siis niinku maissisnäksi. Tomaatin ja paprikan makuinen. Mä olen todella hämmentynyt. Onks tää nyt amerikkalaistyylisiä jotenkin? Niin ehkä. Mä luulin, että se paprikamauste tai tomaatin maku olisi näytellyt pääosaa, mutta tässä näyttelee oikein vahvasti maissin maku. Siis nää on ihan pelkkää maissia nää systeemit. Ja sitten on kyllä todella jännä pistävä suola tuossa. Paprika jää ehkä vähän peittoon jotenkin sen maissi alle. Tomaatti tulee silleen jossain tosi kaukana. Ei ole niin vahvat paprikamausteet kuin tässä sipsissä. Mutta tää maissi, tää on todella joko semmonen, että tästä tykkää tai sitten tästä ei tykkää. Nyt on kyllä mielenkiintoinen. Mä oon syönyt kohta tän pussi, ei nyt pitää lopettaa. Mut on ihan pakko maistaa tätä höylää vielä. Mun on pakko sanoa, että tämä sipsipussi, maissisnäksi 4/5, ehdottomasti mun mielestä paras näistä. Toi on ehkä kuitenkin liian tavallinen tää höyläpussi ja tyttöjen pussi, niin se oli vähän
Se oli kyllä oikeastaan yllättävän hyvä. Mun pakko maistaa sitäkin. Nyt sen limen maistaa, kun on maistanut näitä. Ei, toi vaan paheni toi pussi. Ei jatkoa. Yllättävän hyvä, täydellinen paprikasipsi nimenomaan, jos haluaa paprikaa. Mutta tässä maailma kaipaa vaihtelua. Ja tämä on kyllä niin kuin oikeasti yllättävän hyvä mun mielestä. Jos tykkää maissista. Siis nää on hyviä. Nämä on oikeasti hyviä. Jos maistatte tälleen, että nämä kaikki kolme pussia on tässä, niin tää on ehdottomasti kirkkain voittaja näistä. Nyt se on testattu ja omaksi suosikiksi tuli Crunchy Edspeaks ja Vinkareen suunnittelema sipsipussi, joka on hyvinkin yksinkertainen tomaatin ja paprikan makuisia maissisnäksejä. Aina ei kannata olla niin hirveän vaikea. Simppele ratkaisu ratkaisee yleensä aina. 230 grammaa, hintaa 2,25 € jokaisella näillä pussilla Äänekosken S-Marketissa. Tämä oli kyllä nytten hyvää. Vaikka niinku hyvin erikoinen, kaikki ei varmasti tykkää tästä, mutta niinku, jos näitä tälleen maistaa, niin ehdottomasti parhaimman makuinen on tämä. Tämmöset makutestit tällä kertaa. Täytyy kyllä sanoa, että yllätti vähän, että nämä oli näin pieniä. Siitä ehkä se yksi piste pois, mutta tavallaan hyvä puoli siinä on se, että ne on tämmöisiä pieniä, koska kuivais suu hirveesti, jos nämä olisi vähän isompia, niin nämä on oikein kivaa. Mä en tiedä, miten näin pientä tipataan, mutta tämmönen video tällä kertaa. Jos tykkäät tämmöistä makutesteistä, heitä peukaloa ja laita kanava tilaukseen ja muista panna kellon kuvasta nimittäin. Kaiken maailman videot jälleen kerran tulossa ja seuraavaksi tehdään luultavasti ruokaa. Eikä tässä. Tämmönen video tällä kertaa. Roitvox kiittää ja kuittaa näihin kuvia näihin tunneihin. Ei ollut puuhöy.